kiitoksia järjestäjille. Mun nimi on Petri Aarnio. Mä oon Jalavan parin viime vuoden aikana tehnyt 2 Tarzan-albumin, jonka kuvan näette tuossa screenillä, niin toimittaja, graafinen suunnittelija Kivistä Farao, tämähän on mainos. Kivistä Farao saa ostaa Jalavan osastolta ja sen ekan osan kanssa ollaan niin onnekkaita, että viimeiset on jossakin kirjakaupassa, eli saldo alkaa näyttää sen osalta 0. Ja sitten ensi vuonna tammikuussa tulee 3. osa kyseistä sarjaa. Mennään kohta varmaan Villen kanssa hiukan tarkemmin palataan, minkälaisesta sisällöstä siinä on kyse. Ja kuten sanottua, mulla on täällä mukana Ville Hänninen, joka on sarjakuvaspesialisti ja tietokirjailija. Menikö tittelit oikein? Kyllä ne menee aina riittävän oikein. Kiitos esittelystä. Aihe on valtavan mielenkiintoinen. Mulla on itselleni semmonen Tarzan-suhde, että se oli alun perin aika heikko. Sanoisin jopa etäinen muuten kuin elokuvien kautta. Ja koska mä oon 70-luvulla syntynyt ja 80-luvulla mainos-TV rupesi näyttää, niin totta kai mä katsoin kaikki huomattavan ahnaasti. Mutta sitten niin sarjakuvat jäi. Ja sen vuoksi mä ajattelin, että ihan niin kuin ensimmäisenä kysymyksenä lähtee oikeastaan tästä liikkeelle, että miten sinä paljon paremmin tätä aihetta tuntevana Tarzan klubin jäsenenäkin sitten ajattelet, että millä tavalla elokuvat, sarjakuvat ja kirjat eroavat toisistaan? Mun suhde on sarjakuvaan se, joka on varmaan aika monella, siis mä oon kohta 60-vuotias heppu, niin mun ikäluokan ihmisellä, eli mä oon ensimmäiset Tarzan sarjakuvat nimenomaan, mä oon selaillut läpi ennen kuin mä oon osannut lukea. Ja se kokemus, mikä niistä sarjakuvista tuli, eli silloin me puhutaan värien käytöstä, kuvakerronnasta, eli me ei puhuta niin kuin käsikirjoituksen tekemisestä, vaan ylipäätään siitä tuntumasta, mikä jopa ilman lukemistakin välittyy katsojalle, niin mä oon edelleen sitä mieltä, että siinä on sarjakuvakerronnan kannalta jotain hirveän oleellista. Että sarjakuva ei ole pelkästään, totta kai se on aina loistavaa piirtämistä ja tämän kaltaista, mutta eli kun kysyit, että mikä mun suhde on Tarzan, niin se on sarjakuva. Tulihan se vastaus sieltä. Isä kysyi oikeastaan myös siitä sitten, että kun elokuvat ja sarjakuvat, niin mikä näiden ero sun silmissä on? No ne on erilaisia. Tarzan on myytti. No mitä tarkoittaa myytti? Myytti tarkoittaa sitä, että se on aina joku isompi kokonaisuus kuin osiensa summa. Eli sitten kun elokuvafaneilla, on sulla muuten Tarzan näyttelijä, niin onko se Weissman? No ikävä kyllä täytyy tylsästi vastata, että näin se on. Joo. Eli myytti on jokaisella fanilla, joku fanittaa sitä piirtejää, joka on ollut silloin pääosassa, kun hän on ollut nuori, ja jollakin toisella se on joku toinen. Ja myyttihän tarkoittaa jotakin suurempaa, joka saa aina semmoisen kulloisen tulemisen sillä hetkellä, kun se toteuttaa. Mä muistan mun Babylon-ammatti, eli mikä tuo oikeasti leivän mun ruokapöytään, niin mä oon graafisasuunnitteluopettaja. Ja mä muistan luokassa sitten opiskelijat alkoi kysyä multa sitä, että kysy multa jotakin Tarzanista, ja sitten mä menin sanon jotain negatiivista Disneyn Tarzanista. Ja siellä oli yksi, siis minua 30 vuotta nuorempi niin kuin graafisen suunnittelun opiskelija sanoi, että älä riistä multa mun lapsuuttani. Eli joka on minusta hyvä story tästä, että kuinka niin kuin jokainen toteuma on ilman muuta, mutta se kertoo myös siitä, että jokainen sukupolvi tarvitsee sitten uuden version tästä myytistä. Ja sen täytyy aidosti olla jollain tavalla uusi. Ja meidän silmissä sitten, niin vaikka me oltaisiin kuiolevina älyllisiä, niin joka tapauksessa se meidän kasvualusta ja tausta vaikuttaa. Ja niin tämä pohjaa esimerkiksi siihen, että mä muistan, kun olin nuori toimittaja ja kävin katsomaan ton animaatio Tarzan, niin anteeksi vaan, mä pidin sitä täydellisenä kurana. Ja hauskinta koko elokuvassa oli ton Phil Collinsin siitä antama haastattelu. Eli se kertoi siinä, miten se oli tehnyt kaiken pelkästään rahasta voidakseen maksaa kämppänsä Sveitsissä.
Ja se nauratti mua hirveästi, koska se oli rehellistä ja mä olin jo siinä vaiheessa oppinut, että toimittajille ei aina puhuta totta. Ja voi olla, että sekään ei ollut totta. Kiitos Villelle rehellisyydestä. Ville, koska sä oot tutkinut paljon sarjakuvaa ja nythän me puhutaan, ehkä jonkinlainen lähtökohta Tarzaniin on, että hän on jonkinlainen niin proto-supersankari. Eli siis Burroughsilla kirjailija Edgar Rice Burroughs ei puhu supervoimista, mutta silti siinä kyvykkyydessä, mikä Tarzanilla on haistaa, kiivetä puita ja seiniä pitkin, niin siinähän on jotakin, no sanotaan vähintäänkin yliinhimillistä. Miten nyt tulee se kysymys, miten Ville miten sä sijoitat, että minkälainen sankari Tarzan on ja miten hän on sitten suhteessa näihin oikeisiin supersankareihin, kuten Tarzan tai Teräsmies ja Batman vaikka? Niin tosiaan sillä supersankarin lajityypissä se on aika olennaista, että sitten se on jollain tavalla käytännössä yli-inhimillisiä. Mutta ehkä mä sijoitan niin Tarzanin enemmän tavallaan sitä edeltävään tämmöiseen nykyisin sanottaisiin kioskikirjalliseen perinteeseen. Tai puhuttaisiin vaikka, tai vielä 90-luvulla oli Pulp Fiction-elokuva, niin oltaisiin puhuttu pulp-kirjallisuudesta. Ja siihen mä enemmän mielessäni ton sijoitan tietyllä tavalla sellaiseen yhteiskunnalliseen ilmapiiriin, jossa on syntynyt myös sitten keskustelua yli ihmisistä. On alettu luonnontieteen keinoin päästä yhä enemmän selville. Tavallaan on kyetty ylittämään aisteja. Lentokoneet kyettiin yhä pienempiä osia, vaikkapa jostain kasvista tarkastelma. Kaikki tämmöinen kehittyi koko ajan. Niin kyllä se on musta ollut olennaisessa suhteessa sitten siihen, että millaisia nämä sankarit ja millaista on haluttu tehdä. Tuo on ihan samanlainen tuote kuin esimerkiksi Arthur Conan Doylin Sherlock Holmes, joka sitten taas tämmöinen älysupersankari. Kirjathan on lähes huvittavia sellaisessa näin tiukan, toisaalta niissä korostetaan tiukkaa logiikkaa, toisaalta korostetaan sitä, miten tämä Holmes on, että sillä välillä lähtee intuitiivisesti vähän käsistä ja alkaa tämä huumeiden käyttö. Tämä yhdistelmä on hyvin kiinnostava, jotain sekin siitä ajasta kertoo. Ja samalla tavalla tässä Tarzanissa sitten, Edgar Rice Burroughsin Tarzanissa on sivistyksen ja viidakon välinen tämmöinen perusasettelu, joka on tietysti kaikenlaisissa myös myyttissä tarinoissa on tämmöisiä rajankäyntejä koko ajan. Ne on asioita, joista käsi ihminen voisi tarkastella omaa suhdettaan maailmaan ja todellisuuteen. Sehän on ihan totta, että siis Tarzanin se perusstoorihan on hirveän klassinen kahden sivilisaation, toisaalta niiden manganiapinoiden välinen semmoinen pyrkimys saavuttaa onnea elämässä, ja se miten Tarzan kohoaa niin kuin viidakon valtiaaksi. Ja sitten taas toisaalta se merkittävä komponentti, mikä häneltä puuttuu elämässä, vaikka hänellä on niin kuin romanttisia suhteita Teika-apinaan, mutta käytännössä ei tietenkään siihen maailman aikaan, siis 1900-luvun alussa, kun ne kirjat on kirjoitettu, niin ajatus siitä, että jonkinlaista eläimen ja valkoihoisen miesoletetun niin välissä suhdetta olisi, niin se olisi poissuljettu. Eli tämä sysää sitten niin kuin Tarzanin siihen toiseen sivilisaatioon, eli rakastuu Janeen ja sitä kautta lähtee sitten länsimaihin ja näin päin pois. Nyt taas Ville kysymys, mikä merkitys, miten sä näet niin kuin sen viidakon, sen Afrikan, mihinkä Burroughs sijoittaa sitten Tarzan seikkailut, mikä merkitys on lokaatio? Se on semmoinen myyttien Afrikka, että ylipäänsä kun mä oon aika paljon lukenut, tai hyvin paljon lukenut vanhaa sarjakuvaa, vanhaa lastenkirjallisuutta, poikakirjallisuutta ja muuta, niissä on aika tavanomaista, että käydään Afrikassa ja niitä kaikkia yhdistää se, että ne tuntuu niin kuin versioita toisistaan siinä niin kuin Afrikan kuvauksessa. Ja kyse on pitkälti siitä, että ihmiset, jotka on niitä kirjoja tai sarjakuvia tai mitä hyvänsä
tehnyt, niin ei ne ole välttämättä siis poistunut omasta kotimaastaankaan koskaan. Ja tässä on kyse sen tyyppistä ihmisistä. Tietysti joku tunne kauhukirjallisuuden puolella, joku H.P. Lovecraft on tunnettu esimerkki ihmistä, joka ei välttämättä nyt, joka keksi mielessään hurjaa asioita, mutta poistuiko hän kotiosavaltiostaan, ei varmaan häiriöksi asti. Samalla tavalla esimerkiksi Suomessa sarjakuvapiirtäjät, aika monet teki viime vuosilla alkupuolella Afrikkaan sijoittuvia juttuja käymättä niin kuin edes Suomen ulkopuolella välttämättä. Ja kyllä tuossa on totta kai vähän samaa piirrettä, että siinä liikutaan sitten just näiden myyttien alueella. Afrikka on tarjonnut tilan silloin semmoselle. Ja tavallaan tuossa Tarzaninkin pitkässä kaaressa näkyy sitten just se, että pitää hiljalleen reagoida siihen, että maailma muuttuu ja miettiä, mikä olisi sitten tämä nykyajan versio aiheesta. Nämä sarjakuvat on, eikö ne ollut kyllä 60-luvun lopussa, 70-luvun alussa? Kyllä. Ja niin kuin, sekin on ollut yksi käännekohta ihan selkeästi. Nykyään eletään taas toista. Nyt kun mä luin tuossa noin niin kuin alkusyksystä esimerkiksi noi tarinat uudestaan, niin ajattelin, että näissä on paljon semmoista ihan kohtuullisen kestävää, kun hyväksyy sen, niin kun suhteuttaa sen, että nämä on aikansa näköisiä juttuja. Että taisin sulle sanoakin, että se Tarzanin pakotettu yksi avioisuus mua vähän naurattaa. Että siinä on, niin noissa tarinoissa on toinen toistaan hemasivimpia, mutta mahdollisesti niin pahanteille johdattelevia brunetteja. Mutta ei, ja ne on ainoa oikea. Mitä sä oot mieltä siitä mitä mä sanoin tuossa aikaisemmin, että mistä tämä menee nyt vähän ehkä sivuraiteille, ei puhuta pelkästään Tarzanista, mutta toi on ajatus siitä, että sarjakuvaa, jos sä luet sarjakuvaa pelkästään piirrosten ja sen käsikirjoituksen kautta, niin sä et ehkä pääse, että sarjakuvaa, no niin, tulee taas kysymys tai väitelause. Mun mielestä sarjakuvan perusyksikkö ei ole ruutu, vaan se on aukeama. Niin, mutta se ei tavallaan liity Tarzaniin suoraan sen takia, että noi on sanomalehtiä varten tehtyjä juttuja. Ja niin kun ne on julkaistu sanomalehtien sivuilla sillä, että siinä on vaikka 5-6 sarjakuvaa samassa, niin oikeastaan se on sitten se niin semmoinen julkaisukonteksti siinä. Et useinkin niin kokoelmakirjoissa tavallaan ihmetyttääkin sit se semmoinen niin dynamiikan puute, mutta se johtuu tasapaan tästä. Et siinä on niin yksi rivi kerrallaan, kun mä oon periaatteessa sun kanssa tietysti samaa mieltä, että ylipäänsä sarjakuvan lukeminen on niin vähintään kaksitasoista lukemista. Minun mielestäni, jossa ihminen samaan aikaan katsoo sitä visuaalista kokonaisuutta ja tarkentaa koko ajan sen yksityiskohtiin. Että se on niin tällä tavalla tapahtuvaa liikettä. Oikeastaan, no ainakin mulla se on niin aina näin. Että mä myös menen tarinoissa jatkuvasti taaksepäin ja tarkastelen, että miten tämä menikään. Että se on musta niin sarjakuva kerronnan hieno erityispiirre, jolla se eroaa merkittävästi vaikka elokuvista. Joo, ihan totta siis, että toi mitä mä kysyin sitä aukeamista, niin sehän on nimenomaan sarjakuva lehtien ominaisuus tämmöinen. Noi on tosiaan, niin kuin Ville sanoi, niin noi on yksittäisiä strippejä. Mua jännitti, kun noita on nyt tullut tehtyä, kerta stripin semmoinen niin perushelmasynti tietyllä tapaa näin kokooman kannaltahan on semmoinen ajatus, että jos stripin, siis seuraavan aamun lehden ensimmäinen strippi on aina sisältää takauman edellisen päivän tapahtumista. Ja sitten taas sen saman stripin viimeinen ruutu on ikään kuin ennakointia, mitä seuraavana päivänä tapahtuu. Niin noin kuin kokoamisen kannaltahan se ratkaisu voisi myös olla äärettömän ei-toimiva. Et se on semmoista tavallaan niin kuin junnaamista edestakaisin. Toi mikä oli musta niin kuin kiinnostavaa huomata nimenomaan tässä Tarzanin kohdalla, että toki siellä on semmoiset kerrontatasolla sitä ei oikeastaan ole, jos mä nyt oikein muistan. Ja sitten taas niin kuin ruututasolla, että jos on joku taistelukohtaus ja se viimeinen edellisen päivän ruutu jää johonkin tiettyyn positioon, missä se kuvitteellinen kamera sitten taltioi sitä
Tarzania taistelemassa, niin se seuraava päivä tietyllä tapaa siinä on hivenen semmoista offsettia, niin kuin päällekkäisyyttä, mutta se tuo myös semmoisen niin rikastavan jutun, että tavallaan se kuvitteellinen kamera menee just ehkä sen 10 sekuntia eteenpäin siinä, tai sitten isompia harppauksia. Se on varmaan ihan totta, ja siis niinku, toihan oli siis sarjakossa semmoista aikaa, että tehtiin tosi paljon vielä jatkokertomuksia. Et pohjimmiltaan niin TV läpi muuta tuhossa, mutta vielä tuossa vaiheessa niitä tehtiin aika paljon. Ja aika tyypillistä kyllä oli, että sitten vähän taitamattomammat tekijät, niin siinä vaan kun tuotantotahti oli kova, niin se toisteisuus saattoi myös olla kova ja se sitten tuhosi kyllä sen kerronnan dynamiikan. Tässä sitä ei tapahdu. Ja yksi mikä niin Rasmanin lisäksi semmoinen varhainen, erinomainen omalla tavallaan realistinen tekijä kuin Bernhaukat, vai sekoitaminen? Joo, tai riippuu mikä sun ajatus on, mutta ajatukseni on se, että Tarzania on tehnyt pari erinomaista piirteä vuosikymmenten mittaan, ja siinä niin se keskeinen oivallus heillä on ollut se, että he on pystynyt pelkistämään riittävästi. 50-60-luvun mittaan Sanomalehdissä toi strippien sanomattisarjojen julkaisun koko niin oikeastaan pieni jo siinä vaiheessa koko ajan, ja se merkitsi melkoisia ongelmia sen tyyppisille tekijöille, jotka keskittyy niin hirveän pikkutarkkaan jälkeen. Ja ylipäänsä sitten se tuotantotahti, että jos teet joka päivä sarjakuvaa, niin pelkistäminen on myös siitä näkökulmasta viisautta. Mutta mä ajattelen, että se myös tämmöisen Tarzanin kohdalla kaikenlainen pelkistäminen tuo lisää tunnelmaa. Että ajattelen ehkä, että jopa Manningkin olisi saattanut voida tehdä sitä enemmänkin, mutta hän on halunnut keskittyä sitten yksityiskohtiin. Että näissä, nyt kun sanoin äsken, että Afrikka, hyvä on, näin on, että eräänlaiseen Afrikkaahan nämä sijoittuu, mutta tämä on tämmöistä niin purroukselaista Afrikkaa, nämä on hyvin keksittyjä ympäristöjä, joissa tässä liikutaan. Ja siinä mielessä tietysti voi sanoa, että mitä Afrikkaa se sitten edes onkaan, ei ainakaan ihan sellaista kaikkein karkeimmalla tavalla osoittelevan kolonialistista kuin jotkut muut. Nyt sä sanot taikasana, niin, kolonialismi. Kolonialismista on tullut niin kuin viime aikoina paljon kirjoja, joista minä joulupukin niin kuin konttiin ostaa ehdottomasti ainakin pari kirjaa, en muista niiden nimiä. Me ollaan Ville sunkin kanssa, me ollaan tästä aikaisemmin puhuttu, mutta puhutaan nyt vielä ainakin yhden kysymyksen verran. Mä yritän löytää jonkun tuoreen kulman tähän. Voiko näitä tarinoita, siis että jos me ajatellaan niin kuin erilaista Suomessakin käytyä keskustelua muutenkin kuin Tarzanin ympärillä, niin on vähän sellainen fiilis, että se keskustelu aika helposti tukehtuu sitten, kun me sanotaan kolonialismi tai tämän kaltainen asia, niin voiko Tarzanista puhua ilman kolonialisaatiota? En usko, että kannattaa. Jos puhuu enemmän, niin se tekee kyllä asiasta mielenkiintoisemmin. Mä huomasin, että säkin tulit tänne parin kirjan kanssa, jota olet ehkä lueskellut junassa. Ja itse ainakin ajattelen, että se on niin yksi tapa oppia menneisyydestä lisää, että tutustuu siihen, että millaista viihdettä meillä on tehty. Sen jälkeen kun on tutustunut siihen, niin sitten rupeaa lukemaan kirjoja asian ympärille. Osa niistä kirjoista on sen verran rajuja, että sen jälkeen ei ole paluuta kolonialismia edeltävää aikaa. Sille on syynsä, minkä takia Euroopan maat luopuu siirtomaista. Toki käytännön reaalipoliittinen syyt oli vahvimmat, mutta sanotaanko, että se syyllisyys, jos on kuulemma jotain ongelmallista tänä päivänä, niin itse ajattelen ihan näin. Kyllä sanotaanko, että Euroopan menneisyys on raju, eikä Suomikaan aivan puhtain sormi ole siinä selvinä. No ei todellakaan, ja tavallaan, että sitähän ei tarvitse tuntea niin kuin tunnontuskia sen asian suhteen, että sen jälkeen kun se ilmaistaan se kolonialistinen piirre, mikä noissa seikkailuissa on, tai sanotaan vaikkapa sovinistinen piirre tai patriarkaattinen piirre, joka niissä on, niin sehän on oikeastaan sillä vähän niin kuin käsitelty. Mä kysyin tuossa niin kuin Kustannus Jalavalta, että pitäisikö tuonne jonkinlainen disclaimer-lause lisätä noihin kirjoihin, joka on yksi tämän ajan tapa, että muun muassa Egmontin Mustanaamioissa on sillä tapaa, eli lyhyesti sanottuna. Joo.
Eli siis sitä, että kustantamo sitoutuu irti niistä aatoksista, mitä siinä on mukana, että ne on sen ajan hengen tuotteita. Tässä tapauksessa he vastasivat hirveän älykkäästi, että ei semmoista ole tarvetta, että he luottaa lukijan niin kuin älykkyyteen muutenkin. Niin, kyllä aikuisia on jossain määrin. Aikuisiin kannattaa jossain määrin luottaa. Ja mä oon melko varma, ihmisten arvomaailmat on erilaisia, ihmisten käsitystä on erilaisia. Mä pystyn kuvittelemaan nykyajastakin erittäin paljon sellaisia julkaisuja, joita mä pidän propagandana tai vahingollisena. En mä mene silti ilmoittaa, että nämä pitäisi varustaa jollain tittelillä. Mutta tää on mun käsitykseni sananmukaisesti. Mä haluaisin vielä sen verran palata tuohon Tarzanin maailmaan tai siihen mytologiaan. Musta se on aika kiinnostava, kun mä yritän niin kuin pienessä päässäni tehdä rinnastuksia esimerkiksi niin kuin Batmanin Gotham Cityn kanssa ja sitten taas sen Tarzanin viidakon kanssa. Varroksillahan on näitä muitakin fantastisia seikkailuromaaneita, kuten jotkut sanoo, että John Carterin Mars-kirjat on paljon parempaa kirjallisuutta kuin Tarzan. Ja sitten tämä yksi aika kiinnostava on tämä Pellucidar-seikkailut, eli missä David Ince seikkailee maapallon keskipisteessä. Sivumennen sanottuna tuohon 3. osaan, mikä tulee tammikuussa, niin siinäkin Tarzan loppujen lopuksi päätyy tänne seikkailemaan yhdessä David Innesin kanssa juuri maan keskipisteeseen. Niin musta se on aika kiehtova se ajatus, että mä oon viettänyt lapsuuteni seikkailusarjojen ja televisio niin kuin tämmöisen pulppisarjojen kanssa, kuten Star Trek ja Kirk Douglas seikkaili ja kamppaili muistaakseni Jules Vernen seikkailussa jättimäistä Kalmaria vastaan. Ja se mikä niitä yhdistää sen ajan, siis nyt mä puhun 50-, 60- ja 70-luvun seikkailuepoksista, niin niissä on aina joku tuntematon, siis että ollaan jollakin frontierilla, ollaan sama tietysti niin kuin länkkärijuttuihin perustuu, että ollaan joku tuntemattomuuden äärellä. Ja tää on aika kiinnostava. Mitäs Batmanin kohdalla, siis nyky Marvel, DC, niin mitäs näissä sitten on se tuntematon maailma? Mikä se maailma, missä nämä on radikaalisti aika erilaisia, mihinkä vanhan ajan seikkailu sijoittuu. Ja sitten kun me katsotaan nyky DC Marvel-mättöön. Ensin nopeasti ajatellen osaa vastata sun kysymykseen. Siinä niinku, tavallaan se aika, mistä sä niinku aloit puhua, joka liittyy just tavallaan tuon kirjan kehykseen, niin se on ollut myös noin niinku 60-70-luvun loppu. Se on just sitä aikaa, että lännen western-lajityyppi on alkanut olla, että se on alkanut jo niinku kuihtua. Et viimeiset loistoteokset vielä oli niinku edessä. Periaatteessa semmoisen ison lajityyppillä se oli menossa. Ja western on niinku perustunut nimenomaan just tällaiseen niin sanottu frontier-myyttiin, rajamyyttiin ja pohjimmiltaan siihen, että uudisasukkaat on mennyt aina uusille alueille. Ja ilman muuta niin jossain viihteessä se näkyy. Se näkyy Amerikassa viihteessä vieläkin hirveän laajasti. Ja varmasti jossain niin kuin, jopa Tarzanin kaltaisessa jutuissa sitä voi pohtia, millä tavalla tämä näissä niin resonoi. Mutta sitten sen kanssa, että mitä tavallaan nykyinen viihde tuossa mielessä on, niin mä en osaa sanoa, koska mä oon esimerkiksi pohtinut sitä, että hirveän iso osa USA perustuu, USAn voima perustui puoli vuosisataa siihen, että se oli ylivoimainen populaarikulttuuri, jonka kautta se pystyy välittämään Amerikasta arvomaailmaa ylivoimaisen taitavasti. Ja nyt se on menettämässä asemansa hirveän monella tasolla. Hollywood on käytännössä romahtanut ja mielestäni selvä osoitus siitä, että enää ei käytä samoja propagandan keinoja, vaikka se, että ei ole mitään niin kuin trumpilaista propagandaa tossa mielessä. On sitten somepropagandaa, mutta ei ole niin viitteen kautta tapahtuvaa. Kun taas kaikki tietää sen, että esimerkiksi elokuvissa Reagan välittömästi Reaganismi alkoi näkyä yhdysvaltaisissa elokuvissa. Et siinä mielessä ajat on hirveän erilaisia ja en uskalla puhua tämän ajan viitteestä.
Hienoa, kiitos. Nyt meillä alkaa olemaan aika sillä tapaa kortilla, tai siis aika alkaa olla loppu, mutta haluaako joku muotoilla jonkun kysymyksen maailman kuuluisimmasta afrikkalaisesta, eli Tarzanista? Ei taida tulla. Kiitos Ville, tää oli hienoa. Kiitos Petri.